Moikka, mä oon Annika. Mä oon kahden tytön yksinhuoltaja tällä hetkellä. Joskus vuosi sitten mä aloitin Marian Free to Heal-kurssin, koska mä olin todella jumissa omassa elämässäni. Mä olin tosi väsynyt, masentunut, stressaantunut. Mikään ei oikein tuntunut enää miltään. Mä olin käynyt terapiassa varmaan vuoden verran ja sekään ei niinku oikein tuntunut omalta jutulta eikä se tuottanut semmoista tulosta niin kuin olisi toivonut. Joten ajattelin, että miksi ei. Mä voin kokeilla tätä Mariankin kurssia sitten, että en ainakaan menetä siinä mitään. Joo, mä aloitin kurssin, mutta mä jätin sen kesken. Mä säikähin niitä tunteita ja tuntemuksia, mitkä mun olisi pitänyt kohdata. Ja mä aloitin kurssin alusta siis varmaan 3 kertaa ennen kuin mä pystyin käymään kurssin kokonaan loppuun. Kurssin tehtävät ei ollut mitenkään niin kuin epämieluisia tai niin kuin vaikeita tai liian aikaa vieviä. Et hyvin näin niin kuin kiireisessä lapsiperhearjessa niin kuin pystyi kuitenkin löytämään ajan niiden tekemiseen. Mielenkiintoisimpia muutoksia itsessäni, mitä mä huomasin tapahtuvan, oli esimerkiksi se, että mä löysin oman sisäisen lapseni uudestaan. Ja elämäni värit. Aloin tavallaan hakemaan elämääni taas semmoisia värejä, mitkä niin kuin mua oli aikaisemmin hirveästi ärsyttänyt ne värit vaatteissa tai omassa kotonani, että nyt sitä alkoi taas jotenkin niin kuin himoamaan tiettyjä värejä ja kaipaamaan taas jotenkin niin kuin vaikka kävelyä metsässä ja sitä luonnon rauhaa ja muutenkin semmoista rauhoittumista niin kuin luonnossa. Sitä alkoi jotenkin kaipaamaan todella paljon. Nyt pystyy taas nauttimaan niin kuin elämän pienistä asioista ja olemaan läsnä. Niin kuin läsnä omille lapsille ja läsnä sillä tavalla, että pystyy kuuntelemaan itseään, että mitä minä just nyt tarvitsen. Pystyy tavallaan taas näkemään asioita niin kuin lapsen silmin. Ja se tuo mulle niin paljon onnea ja iloa. Mun elämässä on tapahtunut lyhyessäkin ajassa tosi paljon niin kuin ikäviä asioita, mutta mä uskon, että mä vakaasti uskon, että mä niistäkin voin päästä yli ja parantua. Nyt mulla on siihen hyvät työkalut. Kiitos Maria. Kiitos, kiitos, kiitos.